sinä Jumalan synnyttäjä neitsyt. Sillä hän, joka sinusta lihaksi tuli, vangitsi tuon elon. Kutsui jälleen Aademin, kukisti kirouksen voiman, vapautti Eevan. Kuoletti kuoleman ja me hänen kauttansa eläviksi tulimme. Sen tähden me veisaten huudamme. Kiitetty olet sinä Kristus meidän Jumalamme. Näin suosiollinen meille. Kunnia olkoon sinulle. Ja olkoon sinulle, joka näytit meille valoa. Kunnia olkoon Jumalalle korkeuksissa ja maassa rauha ja ihmisillä hyvä tahto. Me kiitämme sinua, me ylistämme sinua. Unohdamme sinua, kunnioitamme sinua. Kiitosta kannamme sinulle sinun suuren kunniasi tähden. Herra, kuningas, taivaallinen Jumala, Isä, kaikkivaltias. Herra, ainokainen Poika, Jeesus Kristus ja Pyhä Henki. Herra, Jumala, Jumalan karitsa, Isän Poika, joka otat pois maailman synnit, armahda meitä. Sinä, joka maailman synnit otat pois, ota vastaan meidän rukouksemme. Sinä, joka Isän oikealla puolella istut, armahda meitä. Sillä sinä olet ainoa pyhä, sinä olet ainoa Herra. Jeesus Kristus, Isän Jumalan kunniaksi, amen. Joka päivä minä ylistän sinua ja kiitän sinun nimeäsi iankaikkisesti. Suon Herra, että me pitkän päivän syntiä tekemättä viettäisimme. Kiitetty olet sinä, Herra, meidän Isämme Jumala. Sekä kiitetty ja ylistetty on sinun nimesi iankaikkisesti. Amen. Tänä päivänä on maailmalle pelastus tullut. Veisatkaamme ylistystä haudasta ylös nouselle. Elämämme päämielle. Sillä hän kukistettuaan kuolemallaan kuoleman antoi meille voiton ja suuren laupeuden. Taivaallinen kuningas, lohduttaja, totuuden henki, joka paikassa oleva ja kaikki täyttävä, hyvyyden lähdeelämän antaja, tule asu meissä ja puhdista meidät kaikesta synnin saastasta ja pelastoi hyvä meidän sielumme. Kunnia olkoon Jumalalle korkeuksissa ja maassa rauha ja ihmisillä hyvä tahto. Kunnia olkoon Jumalalle korkeuksissa ja maassa rauha ja ihmisillä hyvä tahto. Herra, avaa minun huuleni, niin suuni julistaa sinun kiitostasi. Kiitetty on Jumalamme, alaten nyt aina ja ihan kaikessa. Jumala, vahvistakoon askeleesi kaikkeen hyvyyteen. Herra Jumala, muistakoon sinun valtakunnassaan nyt ja aina ja ihan kaikkisesti. Korkeasti pyhitetty esipaimen siunaa. Juonattu olkoon Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen valtakuntaa, nyt ja aina ja iankaikkisesta iankaikkiseen.
Siunaa esipaimen pyhän apostolin ja evankelistan Matteuksen evankeliumin julistajaa. Jumala pyhän kunniallisen ja korkeasti kiitetyn apostolin ja evankelistan Matteuksen esirukouksien tähden. Antakoon sanat sinulle voimasti ilosanomaisiin tuovalle, rakkaan poikansa meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen evankeliumin julistamiseen. Amen. Tämä on viisautta, olkaamme vakaat, kuulkaamme pyhä evankeliumia. Mirfsem. Lukekaamme pyhästä evankeliumista Matteuksen mukaan. Kunnia olkoon sinulle, Herra, kunnia sinulle. Kuulkaamme. Herra esitti seuraavan vertauksen. Taivasten valtakuntaa voi verrata kuninkaaseen, joka valmisti häät pojalleen. Hän lähetti palvelijoitaan kutsumaan häävieraita, mutta kutsun saaneet eivät tahtoneet tulla. Silloin hän lähetti toisia palvelijoita ja käski heidän sanoa kutsutuille: olen valmistanut aterian, härät ja syöttövasikat on teurastettu, kaikki on valmiina, tulkaa häihin. Mutta kutsun saaneista toiset eivät välittäneet siitä, vaan menivät muualle, kuka pellolleen, kuka kaupoilleen, toiset taas ottivat kuninkaan palvelijat kiinni. Pieksivät heitä ja löivät heitä hengiltä. Silloin kuningas vihastui, hän lähetti sotajoukkonsa, surmasi murhamiehet ja poltti heidän kaupunkinsa. Sitten kuningas sanoi palvelijoilleen: kaikki on valmiina hääjuhlaa varten, mutta kutsutut eivät olleet juhlan arvoisia. Menkää nyt teille ja toreille ja kutsukaa häihin, keitä vaan tapaatte. Palvelijat menivät ja keräsivät kaikki, jotka he tapasivat, niin hyvät kuin pahat. Ja häähuone täyttyi aterialle tulleista. Kun kuningas tuli sisään katsomaan juhlavieraita, hän näki siellä miehen, jolla ei ollut hääpukua. Hän kysyi tältä: ystäväni, kuinka saatoit tulla tänne ilman häävaatteita? Mies ei saanut sanaa suustaan. Silloin kuningas sanoi palvelijoilleen: sitokaa hänet käsistä ja jaloista ja heittäkää ulos pimeyteen. Siellä itketään ja kiristellään hampaita. Monet ovat kutsuttuja, mutta harvat valittuja. Rauha olkoon sinulle, evankeliumin julistaja. Kunnia olkoon sinulle, Herra, kunnia sinulle. Pyhän Jumalaisen sakramentin.
Rakastakoon Herra Jumala alati valtakunnassaan meidän isämme Karjalan Koosuan arkkipiispaa Leoa, kansamme palvelevaa piispa Innokenttia ja kanssamme rukoilevaa metropolitta Panteleimonia, kaikkia tämän seurakunnan ja oman kirkkomme rakentajia ja kaunistajia, täällä nyt työtekeviä ja veisaavia ja kaikkia ortodoksia kristittyjä, nyt ja aina ja iankaikkisesti. Which we remember preparing these holy gifts, remember them in your kingdom, daima sasa na siku zote hata milele na milele. Rakastakaamme toinen toistamme, että yksimielisesti tunnustaisimme. Isä, Poika ja Pyhä Henkeä, yksi olennollista ja jakautumatonta kolminaisuutta. Viisaudella ottakaamme vaari. Kristus on keskellä. Uskon yhteen Jumalan kaikkivaltiaseen Isän, taivaan ja maan kaiken näkyvän ja näkymättömän luojan. Uskon yhteen Herran Jeesuksen Kristuksen Jumalan ainoan Poikaan, joka on syntynyt Isästä ennen aikojen alkua. Valon valosta tosi Jumalasta, syntynyt ei luotu, joka on sama olemusta kuin Isä, ja jonka kautta kaikki on saanut syntynsä, joka meidän ihmisten ja meidän pelastuksemme tähden astujasta taivaista. Tuli lihaksi Pyhästä Hengestä ja neitsyt Mariasta ja syntyi ihmiseksi. Ristiinnaulittiin meidän puolestamme Pontius Pilatuksen aikana, kärsi ja haudattiin. Nousi kuolleista 3. päivänä niin kuin oli kirjoitettu. Astui ylös taivaisiin, istui Isän oikealla puolella. Ja on kirkkaudessa tuleva tuomitsemaan eläviä ja kuolleita, ja jonka valtakunnalla ei ole loppua. Uskon Pyhän Henkeen Herran ja eläväksi tekijän, joka lähtee Isästä, joka
Jumalassa kumarretaan ja kunnioitetaan ja joka on puhunut profeettojen kautta. Uskon yhteen pyhän katoliseen ja apostoliseen kirkkoon. Tunnustan yhden kasteen syntien anteeksi antamiseksi. Odotan kuolleiden ylösnousemusta ja tulevan maailman elämää. Amen. Seisokaamme hyvin, seisokaamme pelvossa. Ottakaamme vaari rauhassa, uhratkaamme pyhää uhria. Sivu 100. Rauhan laupeutta kiitos uhria, kiitos Meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen armo, Jumalan Isän rakkaus ja Pyhän Hengen osallisuus olkoon kaikkien teidän kanssanne. myös sinun henkesi kanssa. Ylentäkäämme sydämemme. Kiittäkäämme Herraa. wakiimba na kulia, wakipaza sauti na kusema wimbo wa shangwe. Antoi itsensä maailman elämän edestä. Hän otti leivän pyhiin puhtain siinä viattomiin käsiinsä. Kiitti ja siunasi, pyhitti ja mursi sen ja antoi pyhille opetuslapsillensa apostolensa lausuen. Ottakaa, syökää, tämä on minun ruumiini, joka teidän edestänne murretaan syntien anteeksi antamiseksi. Samoin myös sanottiin maljan ehtoollisen jälkeen lausuen.
juokaa tästä te kaikki. Tämä on minun vereni, se uuden liiton veri, joka teidän ja monen edestä vuodetaan syntien anteeksi antamiseksi. Muistaen siis tätä pelastavaista käskyä ja kaikkea meidän tähteemme tapahtunutta, ristiä, hauta, ylösnousemista 3. päivänä, taivaaseen menemistä, oikealla puolella istumista, toista ja kunniallista tulemista, sinun omaasi, sinun omistasi, me sinun edes kannamme, kaiken tähden ja kaiken edestä. Vielä esiin tuomme tämän sanallisen ja vedettömän palveluksen sekä pyydämme, rukoilemme ja nöyrästi anomme. Lähetä sinun pyhä henkesi alas meidän päällemme ja näiden esilevain lahjain päälle. Ja tee tämä leipä sinun Kristuksi kalliiksi ruumiiksi. Ja mitä tässä maljassa on sinun Kristuksi kalliiksi vereksi. Muuttaen ne pyhällä hengelläsi. Amen, amen, amen. Että niistä osallistuville olisivat sielun valppaudeksi, syntien anteeksi antamiseksi, osallisuudeksi pyhään henkeen, taivaan valtakunnan saavuttamiseksi, uskalluksen edessäsi, mutta et syytteeksi ja tuomioksi. Vielä esiin tuomassa tämän sanallisen palveluksen uskossa nukkuneiden esivanhempien, isien, äitien, patriarkkain, profeettain, apostolein, saarnaajain, evankelistain, marttyyrein, tunnustajain, itsensä kieltäjäin ja jokaisen uskossa täyseksi tulleen vanhuskaan hengen edestä. Ja erityisesti pyhimmän, puhtaimman, siunatuimman, kunniallisen valtiattaremme Jumalan synnyttäjän, ainaisen neitseen Marian edestä. 110. Loogisesti on kohtuullista ylistää autuaksi sinua, Jumalan synnyttäjä. Aina autuas ja viaton ja meidän Jumalamme äiti. Me ylistämme sinua, joka olet kerubeja kunnioitettavampi. Ja serafeja verrattomasti ja onkin. Molempia meitä ja Leo. Neitsyt sanan synnyttäjä, sinua kotinen Jumalan synnyttäjä. Ensimmäisten joukossa muista Herra meidän isiämme, korkeasti pyhitettyä Karjalan ja koko Suomen arkkipiispaa Leoa, korkeasti pyhitettyä Helsingin metropoliittaa Ambrosiusta, korkeasti siunattua Ruandan ja Burundin piispaa Innokentia, joiden suo rauhassa kauan elää pyhille seurakunnillesi, terveinä, kunniallisena, voimallisena, pitkäikäisinä ja sinun totuutesi sana oikein opettavina. 118. Vappeuttasi muistakoon, Herra Jumala. Ja anna meidän niin kuin yhdestä suusta ja yhdestä sydämestä edes kantaa kunniaa ja veisata ylistystä sinun kunnioitetulle jalolle nimellesi, Isä ja Poika ja Pyhä Henki, nyt ja aina ja iankaikkisesta iankaikkiseen. And the mercies of our great God and Savior Jesus Christ be with you all. Sinun henkesi
muisteltuamme kaikkia pyhiä taas ja taaskin rukoilkaamme rauhassa Herraa. Rukoilkaamme Herra esiin tuotujen ja pyhitettyjen kalliiden lahjain puolestaan. Rukoilkaamme, että ihmisiä rakastava Jumalamme, otettuansa ne vastaan suloisena hengellisenä tuoksuna, pyhälle ylitaivaalliselle ja hengelliselle alttarillensa, lähettäisi meille jumalallisen armonsa ja pyhän hengen lahjaan. Rukoilkaamme Herra, että hän päästäisi meidät kaikesta vaivasta, vihasta, vaarasta ja hädästä. Puolusta, pelasta, armoria, varjele meitä Jumala sinun armollasi. Anokaamme Herralta, että koko tämä päivä olisi meille täydellinen, pyhä, rauhallinen ja synnitön. Anokaamme Herralta rauhan enkeliä, uskollista johdattajaa, sielujemme ja ruumiidemme suojelijaa. Anokaamme Herralta syntiemme ja rikkomuksiemme sovitusta ja anteeksi antamista. Anokaamme Herralta hyvyyttä ja menestystä sieluillemme ja rauhaa maailmalle. Anokaamme Herralta, että hän sallisi meidän viettää elämämme jäljellä olevan ajan rauhassa ja synnin katumuksessa. Anokaamme elämällemme kristillistä, kivutonta, kunniallista, rauhallista loppua ja hyvää vastausta Kristuksen peljättävän tuomioistuimen edessä. Anottuamme uskon yhteyttä ja pyhän hengen osallisuutta, antakaamme itsemme toinen toisemme ja koko elämämme Kristuksen Jumalan haltuun. Sinun haltuus, ja tee, Herra, meidät kelvollisiksi, että uskalluksella ja nuhteettomasti rohkenisimme avuksi huutaa sinua taivaallista Jumalaa, Isää ja lausua. Isä meidän, joka olet taivaissa, ylitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi myös maan päällä niin kuin taivassa. Anna meille tänä päivänä jokapäiväinen leipämme. Ja anna meille anteeksi velkamme, niin kuin mekin annamme anteeksi velallisillemme. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät vastaan. Sillä sinun Isä, Poika ja Pyhä Henki on valtakunta, voima ja kunnia, nyt ja aina ja ihan kaikkisesti. Amen. Assalam ila jami iribu. Minne sinun hengellesi. Kumartukaamme Herran edessä. Sinun edessäsi. Genom din enfödde Sons nåd, barmhärtighet och kärlek till människan välsignar dig du tillsammans med honom och med din heliga, goda och livgivande Ande, nu och alltid och evigheternas evigheter. Ottakaamme vaari. Pyhät pyhille. Ainoa pyhä, ainoa Herra.
lasin jaetaan Jumalan karissa, joka on murrettava, mutta samalla jakaantumaton, aina syöpää, mutta ei koskaan kulua, vaan siitä osallistuvia pyhittävä. Ylistäkää Herraa taivaista, ylistäkää häntä korkeuksissa. Oikeamielinen ei koskaan horju, hänet muistetaan ikuisesti. Ei hän pelkää pahoja viestejä, vaan luottaa vakain mielin Herraan. Halleluja, halleluja, halleluja. Sanotkaa minua takamalle syntiselle anteeksi. Jumalan pellossa, uskossa ja rakkaudessa lähestykäämme. 127. Sinua tuonnan, joka tulee Herran nimessä. Jumala on Herra ja hän ilmestyy Rukoilemme yhteen ääneen. Uskon, Herra, ja tunnustan, että sinä olet totisesti Kristus, elävän Jumalan poika, tullut maailmaan pelastamaan syntisiä, joista minä olen ensimmäinen. Vielä uskon, että tämä on sinun puhtain ruumiisi ja tämä on sinun kallis veresi. Sen tähden rukoilen sinua, armahda minua. Anna anteeksi syntini, jotka olen tahtoen sekä tahtomattani tehnyt, sanoin ja teoin, tietoisesti ja tietämättäni. Ja tee minut kelvolliseksi nuhteettomasti osallistumaan sinun puhtaimmista salaisuuksistasi, syntieni anteeksi saamiseksi ja iankaikkaiseksi elämäksi. Sinun salaiseen ehtoolliseesi osaseksi tee minut nyt Jumalan poika, sillä minä en ilmoita salaisuutta vihollisillesi, enkä suutele sinua kuten Juudas, vaan niin kuin ryöväri tunnustan sinut. Muista minua, Herra, sinun valtakunnassasi. Herra, älköön pyhien salaisuuksiesi osallisuus tulkoon minulle syytteeksi, älköönkä tuomioksi, vaan sielun ja ruumiin parannukseksi. Kuolleista ylösnoussut Kristus, totinen Jumalamme, puhtaimman äitinsä pyhien korkeasti kiettyjen apostolien, pyhän isämme Johannes Chrysostomoksen, pyhän Aleksanteris Hyväläisen, ja jonka muistoa kirkkomme tänään viettää, ja muiden Karjalan valistajien, pyhien Herranisi vanhempien Joakimin ja Annan ja kaikkien pyhien ihmisten esirukouksien tähden,
Armahtakoon meitä ja pelastakoon meidät hyvyydessään ja ihmisrakkaudessaan. Anna Herra pitkää ikää meidän isällemme pyhimmälle patriarkalle Bartolomeukselle, korkeasti pyhitetylle isällemme Karjalan ja koko Suomen arkkipiispalle Leolle, korkeasti pyhitetylle isällemme Helsingin metropoliitalle Ambrosiukselle, korkeasti pyhitetylle isällemme metropoliitalle Panteleimonille, korkeasti siunatulle Ruandan ja Burundin piispalle Innocentiokselle, tämän pyhän temppelin veljille ja kaikille seurakuntamme jäsenille sekä kaikille kristityille. Anna Herra kaikkea hyvyyttä, terveyttä, pitkää ikää ja kaikessa oikeassa menestystä nyt kokoontuneille kirkkopäiville, sen vieraille järjestäjille, talkoolaisille ja kaikille meille, jotka olemme tulleet viettämään tätä juhlaa, ja sua monia armorikkaita vuosia. Toinen apollaan. Lord